Kiekko Espoolla maalin johto. 2-1 taululla. Onko tämä? Ai, ai, ai! Mikko Lehtonen pamauttaa, että tämän jälkeen johto on 3-1. Katsokaa, mikä maailmanluokan maalintekijän maali. Tulee sellaista karkkia lauantaina kotikatsomoihin. Karkkipäivä on lauantai, niin katsokaa, mikä viimeistely Mikko Lehtoselta pomppii ensin Niklas Konttilan mailasta ja Lehtonen nostaa yläpeltiin. Hakeutuu siihen keskustaan, syöttää kuitenkin päätyyn Erik Jurtu. Ja Pytlikin veto lähtee ja IPK tekee ensimmäisenä tähän lauantai-iltaan. Tämä oli Pytlikille ensimmäinen tehopiste tällä kaudella ja komiastihan se sieltä riman kautta kilahtaa Erik Jurtu. Siinä oli paikka, ehkä naulat koko ottelu lopullisesti. Jokinen. Mattilalle Mattila. Pyörähtää Milleristä ohi. Mattila tousee keskelle. Mattila! Mattila pyörähtää viivasta irti. Karkaa Milleriltä. Nousee keskelle ja herättää Hokille pientä toivon kipinää. Risto Mattila tekee sen aivan yksin. Spinouraamalla karkuun ja kiekko yläkulmaan ohi Lehikoisen. Oin, siinä lähtee muutamakin pelaaja kahvin puolelle ja kiekko painuu vastustamattomasti Lehikoisen räpyläpuolen yläkulmaan. Näin musertuu Jokipoikien kasvatin nolla unelma debyyttiottelussa. Vajaat 5 minuuttia päätöserää takana ja